Stamina loppuu. Mulla on tuolla vihu. Siinä se on! Sos kävi pellai. Siinä on. No, tule peräs. Täällä on melee. Tulla melee. Ota melee käteen, melee käteen, melee käteen, melee käteen. Sun pitää hakkaa. Tulee lisää. Mulla on malfunctioni. Mä oon hoitaa sen. Hyi vittu. Se tulee, se tulee. Vihu jäi siit. Olipa dirty ankle. Siinä oli kyllä Chris Ankele suoraan www:stä. Mitä löytyy? Siitä toinen! Pulttilukko jumalais in the house. Mitä mä aiot tehdä? Okei, vittu tapaan mut. Tapaan mut Scavi, please. Oliks se killa? Mä veikkaan, että se oli ton kaveri kyllä. Jep. Se oli skä. Nyt se tulee. Jäi. Jumalauta. Oho. Ei vittu, onks tää sama raidi? Oh. Miss mun armorit on? Ka vittu on nyy sinne. Miks ne on maassa noin kaikki itemit? Oi vittu. Ja homma jatkuu. Toiko? Toi koitti ampuu mut tästä läpi. Outplayed, motherfucker! Tuo ei ihan varmaan kooda. Sehän koitti ampua mua vittu tosta läpi. Ei vittu nyt oikeesti. Mutta kuitenkin, se näet... On ihan hieno. Vielä menis tänä päivänä. Tuossa yläkaapistossa ei ole mitään vikkaa. Tätä minä jo vähän hioon siellä löysin uudet lakaat päälle. Niin, mitä se on nykyään keittiönpöytissä liimalevytaso? Eihän se ole paljon minkään paksusta. Se niinku näkyy tämä Suomessa. Ja kattakaapa tota uunia. Hello brata! Why are you sitting in here, man? I am not speaking this, bro. I am sorry. I am a quest. What quest? Quest, remont. Yeah, I am not speaking this, but I don't know. But... Oh, господи. Annetaan me tuo elää. Annetaan se elää, se on nyt.
okay? I am gold, you gold, okay? Okay, me also, Remond. Okay, okay, Remond, Remond. Remond. Joo. Semmonen kävi. Head, throat, mikäs muukaa? Miten se tuli tohon ovelle takaisin? Mä heitin sen sinne käytävälle. Katoin vaan, että se oli sinne etuovelle yhtäkkiä. Ei jumalauta. Nyt se tulee, se juoksi. Panokset loppu! Eikä! Meikä ois saanu, meikä ei ladannu asetta. Vittu, mitä ei oo lipas paikalla. Ai vittu, ihan ilmasia, ihan ilmasia. Menne. Anna rauha, rauha vaan, rauha vaan. Nyt et nuppi sitten rauha. Oota vaan, että se hiihtyy. No niin. Niinku oikeesti mennä kattoo, mitä sillä yhdellä otuksella on. Totako sä oot nyt venannut koko ajan? Ja kaikki vittu karmeille. Pakko käydä kattoo mitä sulla on. What up bro? On todennäköisesti heti oikein. Natural man. Mitä vittu näitä on kaks täällä? Mikä vittu? Miks nää äijät istuu täällä ällissä? Kakkosen ällä, ykkösen ällä. Tuolla se menne. Hei, nyt otetaan vähän. Satan paska perkele. Mihin me äät? Ai. Läpsytellään vähän. Vittu, että nyt nää lähet. Sinä lähet eksittiin, kun oot vittu tullut minun reittiä. Perkele, jätkä. Mulla on vähän kuulaa ainakin itselläni. Labrakortti. En mikään verivertti tää avain ainakaan. Ootsä ready? Oon. Anna mulle kuulakallo. Voi olla kans täällä. Anna mulle kuulakallo. Miks? Warfare? Mä en tuskalla. Ei sulla sitä tehtävää vai? No ei. Joo, laita se kamat tänne vaan maahan. Joo. Mitä? Aulassa. Sellaisen jatkoajan jo, ettei taas niinku... Mäkin kuolin sille keittiö sun pelaaja vielä?
toi sama ei. Njei. Tullaan taas.